Nyt mä laitan ruokia parhausjärjestykseen ilman, että mä tiedän, mitä tulee seuraavaksi. Ekana olisi a jar of peanut butter. 4. Laitan se neljänneksi. Mitäs seuraavaksi? Some spicy peppers. En tykkää mistään tulisesta ruoasta, joten tää menee viimeiseksi. A chocolate chip cookie. Nyt on vaikea. Pistänkö ekaksi vai tokaksi? Pistetään tokaksi. An onion. 3. Ja vielä viimeinen. Avocado toast. No, se on nyt sit 1.